Hyvää päivää interesin kuulijat. Me ollaan täällä Fortumin pääkonttorilla Keila Niemessä ja haastattelussa toimitusjohtaja Pekka Lundmark. Pekka, ihan ensimmäisenä niin kolmannen kvartaalin pääkohdat, hyvät ja huonot puolet. Tulos oli hyvä. Meidän vertailukelpoinen liikevoitto nousi 59 prosenttia viime vuodesta ja se on hieno tulos. Kolmessa meidän neljästä divisioonasta tulos parani selvästi City Solutions divisioonassa sekä sisäisistä että, että aika isolta osin ulkoisista syistä, niin, niin, se jonkun verran jäi odotuksesta, mutta kaikki kaikki oikein hyvä. Voitko vähän avata Generationin tuotemiksi ja erityisesti vesivoiman luonnetta, kun se on teillä niin volatiili? No, vesivoimatuotantomäärä tietenkin riippuu säästä, eli yksinkertaisesti siitä, että kuinka paljon, kuinka paljon sataa. Ja, ja, viime vuonna kolmannella neljänneksi meillä oli historiallisesti erittäin alhaiset tuotantomäärät, ja nyt ne nousi 50 prosenttia viime vuodesta. Nyt ne oli itse asiassa aika lailla normaalilla tasolla, ja siitä tuli, tuli hyvin iso, iso positiivinen vaikutus tulokseen. Mutta tämä on siis luonteeltaan hyvinkin voimakkaasti heiluvaa kvartaalista. Tämä on ihan normaali, normaali vaihtelua, vaihtelua ja sä, että kun ei voi ennustaa, niin sen takia me ei, me ei sit myöskään tulosennusteita tältä osin anneta. Mitä sitten tämä tuote, miksi muutena yleensä tasolla? No, kyllähän sähkön tuotanto sekä vesi- että ydinvoimalla niin se on, se on selkeästi se tärkein, tärkein osa meidän tuloksesta, mutta, mutta kyllä myös myöskin, myöskin kaukolämmön tuotanto vähitellen enemmän ja enemmän erilaiset kiertotalouteen liittyvät asiat, kuten vaikka muovin kierrätyspalvelut, niin niiden, niiden rooli tulee korostumaan. Puhutaan teidän investoinneista. Voisitko vähän raottaa, mitä nämä pitää sisällään ja sitten erityisesti Venäjän puolen investointeja? Meidän suurimmat investoinnit Venäjällä saatettiin päätökseen pari vuotta sitten, mutta me jatketaan siellä nyt erityisesti uusiutuvassa energiassa, pääasiassa tuulessa jonkun verran, auringossa myöskin ja ylipäänsä niin, niin näistä uusien voimaloiden rakennusinvestoinneista, mitä meillä on menossa, niin ne ovat lähes kaikki nyt tällä hetkellä aurinko- ja tuulivoimaa. on Tuo, ostamassa Unipäristä entistä isompaa osuutta, niin voisit kavata vähän viimeaikaisia kuulumisia tästä transaktiosta. Me julkaistiin hiljattain sopimus kahden sijoitusrahaston Eliotin ja Night Vinken kanssa, jolloin yhteensä hiukan yli 20 prosenttia Uniperistä. että me ostetaan heidän osakkeet ja tämä merkitsee sitä, että meille tulee yli 70 prosentin omistusosuus Uniperistä. Tämä kauppa vaatii vielä kilpailuviranomaisten hyväksynnän sekä Venäjällä että Yhdysvalloissa, mutta meidän Tavoitteena on, että me saataisiin tämä ensimmäisen neljänneksen vuonna 2020 loppuun mennessä. Jos katsotaan tuosta vähän pidemmälle, niin kun Fortum ja Uniper on kimpassa, niin miltä tämä kokonaisuus näyttää niin muutamien avainlukujen ja sen tuotemuksen kautta? Vaikka. Öö, siis tästä kombinaatiosta tulee hmm. erittäin ö, iso yhtiö. Uniperin liikevaihto on todella iso, iso sen takia, koska, koska niillä on niin iso trading-liiketoiminta, että tästä tulee semmoinen lähes 80 miljardin liikevaihdoltaan oleva yhtiö, mutta ehkä tärkeimpi luku kuitenkin katsoa on, on, käyttökate. Uniper on noin samankokoinen Fortumin kanssa, kanssa, että karkeasti ottaen kolme miljardia – Euroa, euroa, käyttökate suurin piirtein. Se mikä tässä on tärkeä juttu on se, että, että, tämä kombinaatio pystyy toimittamaan sekä päästövähennyksiä että toimitusvarmuutta. Toimitusvarmuus on todella tärkeä asia energiajärjestelmässä ja se merkitys esimerkiksi Saksassa nyt entiestään korostuu, kun Saksa sulkee ydinvoiman ja kun Saksan ohella lähes kaikki Euroopan maat on pistämässä, pistämässä kasan hiilen käytöstä luopumisen aikataulua. Viimeisenä kysymyksenä, luonnollisesti kun tapahtuu tämä uusi transaktio, niin teiltä lähtee taas paljon kassasta rahaa ja velkaisuus nousee sitä kautta riskiprofiiliin, niin miten tämä vaikuttaa teidän luottoluokitukseen osikkoon? Luottoluokitus on meille todella tärkeä asia ja meillä on, meillä on ehdottomasti tarkoituksena puolustaa meidän, meidän Investment Grade-luottoluokitusta nyt ja jatkossa, ja tämä pätee myöskin... No siis totta kai, kun tehdään isoja investointeja, niin silloinhan luottoluokituslaitokset niin, niin, tietysti tarkastelee hyvinkin tarkkaan, tarkkaan sitä, sitä mutta, mutta me uskotaan, että me pystytään sitä puolustamaan ja pitämään investment grade. Tämä on meille tärkeä asia, ja tämä on myöskin Uniperille erittäin tärkeä asia. Ja osana tätä tavoitetta on tietenkin se, että, että meidän ei tarvitse leikata osinkoa, ja, ja se on, on edelleenkin meidän tavoitteena. Eli osin pysyy vähintään ennallaan. Se, se on meidän tavoite. Kiitos Pekka haastattelusta ja tsemppiä loppuvuoteen. Kiitos paljon.